Tervetuloa uuden vlogin pariin. Nyt on sunnuntai. Mä menin ihan sekaisin päivissä. Nyt on siis lauantai 3.12. Joo, 3.12. lauantai. Tosiaan alan tekee nyt aerobista tässä ja sitten syön ja käyn suihkussa yömmässä. Mutta hei, laita jo nyt tykkäys tälle videolle ja paina tuota tilausnappia ja sitä pientä kellokuvaketta tossa niin, että missä on mun videoita. Mut joo, tervetuloa tänne vlogin pariin. Toivottavasti pidätte tästä videosta. Tai toivottavasti sinä pidät tästä videosta. Nyt on aika oikeasti lähteä tekemään tätä aerobista, koska mä en muuten saa sitä ikinä pois alta, niin... Tää on aina best huomata, kun oma kunto kiristyy silleen pikkuhiljaa. Mut siis sitä on yllättävän vaikea loppujen lopuksi huomata, että miten se oma kunto oikeasti edistyy. Tietenkin tuntuu, että näyttää ihan samalta, vaikka niin kun kiristyy. Mä käytän tällaista suihkukeeliä. Kaikki Nivean tuotteet on kyllä superhyviä. Mä olin just suihkussa, tai tulin suihkusta, mutta mä ajattelin, että mä tänään haluaisin vielä kuoria ja sheivata mun ihon, niin tulisi semmonen freesi olo. Ja jos jotain kiinnostaa, niin mulla on tämmönen body scrub käytössä. Tää on normaalista ostettua. Siis aivan superhyvä. Siis tää tuoksuu joltain ihan karkilta. Tämmöstä rasvaa laitan aina suihkun jälkeen, niin tää on kans niin kun aivan mahtava. Tää on ostettu normaalista. Tuoksuu aika lailla itse asiassa samalta kuin tämä. Nämä molemmat on yhdessä siis aivan superhyviä. Tämä on tämmöstä hiusöljyä vielä mun latvoihin, vaikka mä en näitä siis en pessyt mun hiuksia, mutta mun hiukset on sen verran, tai varsinkin nämä latvat on sen verran kuivat, että pakko vähän laittaa tänne, ettei nää kuivu ihan kokonaan, varsinkin nyt talvella. Mulla oli kunnon tämmönen self-care moment, kun mä oikein sheivasin ja sitten mä kuorin mun ihon ja rasvasin sen kunnolla ja lakkasin itse asiassa mun noin varpaan kynnet. Mä tein sitä todella harvoin, koska siihen menee aikaa, mutta lakkasin semmoisella kivalla punaisella värillä, niin tuli semmoinen ihan joulufiilis. Ja sitten mä vielä laitoin näihin hiuksiin sitä hiusöljyä ja harjasin läpi. Ja semmoista nyt on niin kuin super fresh ja hyvä olo ja semmoinen oikein hemmoteltu olo. Nyt mä alan ehkä vähän tekemään kouluhommia ja semmosta ja sitten teen ruokaa tossa, tai siis syön ruokaa ja joo. Siis mä rakastan kynttilöitä yli kaiken, joten mä sytytin. Siis siitä lähtien, kun mä olin ihan pikkunen ja nuori, niin mä oon rakastanut kynttilöitä. Varsinkin niin kun joulusin, niin kynttilät on niin kun superihania, kun ne tuo semmoista tunnelmaa ja niin kun muutenkin semmoista ihanaa tuoksua, niin rakastan sitä. Äiti ja Oliver toi mulle kaupasta kofeinitonta Pepsi Maxia, joten ajattelin, että nyt on hyvä aika ottaa yksi. Aina hirveä. Ai että, nää on vielä kylmiä, niin kuin voisiko olla parempaa. No mitä? Ai sompara. Ja teiks mä tosi verran pehti sitten? Tosiaan, mä oon nyt tässä kuvaillut uutta videota jonkun about ehkä tunnin ajan. Täällä on mun kamera. Siinä on minä. Mutta joo, on kuvaillut tosiaan videota ja semmoista. Niin tähän on nyt mennyt mun aika. We'll be right back.
kaurapuuroa, sit siellä on raijuustoa, marjoja, soillestiin raittaa, sit on kanelia vielä päällä. Niin tämmönen setti nyt. Super paljon ja varmaan mun silmistäkin näkee, että mä oon tosi väsynyt. Mä lähden nyt nukkumaan, ehkä luen vähän ennen sitä. Mutta me nähdään taas sitten huomenna aamulla, kun mä jatkan kuvailua. Moikka taas kaikille! Nyt on jo maanantai, eli mä en sunnuntaina kuvannut mitään, koska mä tulin kipeäksi. Elikkä siis sunnuntai-aamulla mä heräsin semmoitteeseen tosi kipeäseen oloon. Sattu nialasta, sattu hengittää syvään, yskitti, oli päänsärky, semmoinen kipeä olo. No mä laitin sitten alkuun viestiä, en päässyt reenaa tai tekee aerobista tietenkään. Niin mä olin sunnuntaina sen verran väsynyt, että mä en sit oikein kuvannut mitään. Mutta nyt on maanantai. Ja mulla oli vähän parempi olo. Mä mittasin lämmön, niin se oli 369, eli onneksi ei ole korkeampi kuin se. Nyt on oikeasti aika hyvä olo jo, ja silleen parempi olo kuin eilen aamulla, mutta tänäänkin kun mä heräsin, niin tuli niin kuin ihan keuhkoista asti se yskä. Että niin kuin selvästi ei voi vielä mennä reenaamaan, enkä varmaan vielä huomennakaan pääse. Mä tein, mä tänään jotain koittaisin kuvailla ja tossa just meikkailin niin kuin näkyy. Ja siis harmittaa kyllä silleen, että niin kuin nyt dietillä tulin kipeäksi, koska haluaisi vaan niin kuin painaa sitä duunia. Tehdä kaikki aerobiset ja niin kuin reenit ja poset ja kaikki, mutta nyt pitää mennä semmoittelun asenteella, että tälle ei voi mitään. Tälle ei voi mitään, vaan nyt vaan pitää levätä ja keskittyä positiivisiin asioihin, eikä stressata siitä, että on kipeä, koska mulla on kumminkin niin pitkä dietti tässä, että on varaa tulla kipeäksi. Tai silloin, että on niin paljon vielä viikkoja sinne kevään kisoihin, että kyllä, kyllä tästä selvitään ja näin. Tää päivä menee vaan levätessä ja kouluhommien tekemisellä ja silleen. Ja mä ajattelin, että mä voisin tänään laittaa joulukuuseen, koska mulla on semmonen oma semmonen valkoinen, pikkunen joulukuusi. Niin mulla on niin joulufiilis jotenkin nyt, että mä haluan laittaa sen. Ja mä sain sunnuntaina, eli eilen aamulla muuten, Gaamilta paketin. Voin näyttää teille vähän, mitä täällä on. Elikkä mä sain energiajuomia, sitten proteiinipatukoita, erilaisia energiajuomia. Mä tätä jo eilen maistoin, tätä julmusta. Tää oli siis oikeesti ihan hyvä, semmonen joulumaku tuli mieleen. Ja sit mä sain semmottee vaniljamakutippoja ja sit semmotteen niinku puuromiksin. Mä voin itseasiassa näyttää teille. Täällä se on, siis tämmösen
joku tämmönen puuromiksi juttu. En tiedä mikä se on, mutta siis varmaan ihan hyvä. Ja sitten mä sain tämmösiä flavor drops. Vaniljan makunen ja siis nämä meni tosi hyvin puuroon ja kahviin. Nami. Keitin äsken kofeiinitonta kahvia, niin mä nyt ajattelin, että mä vähän otan sitä. Kattokaa miten ihana muki. Mä oon saanut mun mielestäni joskus mun mammalta. Sika ihana. Mutta nyt kahvia. Tää Oatlyn iCaffe on siis aivan paras kahvimaita. Tilkka tänne. Makutesti. Jos joku miettii, miksi mä juon kofeiinitonta kahvia nyt, niin kello on jo aika paljon, niin mä en halua vaikuttaa mun yöni negatiivisesti. Niin kofeiiniton kahvi toimii. Tulee sama kahvin maku, mutta ei sitä kofeiinia, niin se ei sitten vaikuta mun nukahtamiseen. Siis oh my god. Kattokaa! Mä en edes huomannut, että tuolla roikkuu tommonen yksi. Mutta se korjataan. Mutta nyt laitetaan noi itse koristeet vielä tuohon. Tästä tulee niin nätti, mä lupaan teille. Koristeltu. Ai vitsi, kuinka siistä sopii tänne mun huoneeseen niin hyvin. Tulee tämmönen tunnelmallinen fiilis. Mä teen täällä nyt ruokaa itselleni, niin kuin näkyy. Siellä on kanat ja sitten pastat keittymässä. Mut joo, otin mainoskuvia tossa äsken yhdelle mun yhteistyökumppanille. Siitä kuulette lisää jossain kohtaa mun Instagramissa. Mutta siinä meni aika kauan, kun yritti saada hienoja kuvia, mutta tuli ihan hyviä. Ja joo, nyt mä teen täällä ruuan ja sit mä syön ja alan tekee vähän kouluhommia, että niitä sais pois alta. Siellä on makaroni, kanaa, sitten on miniluumutomaatteista vähän sipulia ja avokadoa. Nam. Opiskelin tuossa semmoisen vähän yli tunnin, tuntia 20 minuuttia ja tein siis terveystiedon tehtäviä. Mulla on tällä hetkellä semmoinen verkkokurssi siitä, niin sain niitä tehtyä kyllä siis tosi hyvin, mutta nyt mä lähden meal preppaamaan, eli tekee ruokia pariksi seuraavaksi päiväksi ja sit mä ehkä vähän vielä opiskelen psykaa tänään, mutta
Joo, aika tämmönen rento päivä ollut. En oo oikein tehnyt mitään sille ihmeellistä, mutta... Oliverilla on täällä teetä. Mitä syöt vihreätä teetä? Onko se hyvää? Sieltä tulee Oliver sen teen kanssa. Nyt me syödään iltapalaa, tai Oliver juo teetä ja mä syön puuron ja sit me lähdetään nukkumaan, vai mitä? Oliver, tykkääks sä mun joulukuusesta? Tykkäätkö? Joo. Tykkäät? Joo. Hyvä. Nyt lähdetään reenaamaan, paitsi että Emeli ei mene reenaamaan, vaan menee tekemään poseja. Mä kävin hakemassa tuosta Celsiuksen nämä. Ja nyt on siis jo, mikä päivä tänään on? Torstai. Torstai. Nyt on torstai, joo. Ja kohta on joulu. Niin, kohta on joulu. Niin joulun on enää... Joulun on enää 16 päivää. Eli vähän yli 2 viikkoa. Kommentoikaa teidän lemppari energiajuoma kommentteihin. Lemppari on tällä hetkellä ehkä Nokosta Ramonade tai Pureade tai sitten mitä vittua sä teet, mut niin. Red Bull. Emeli on väärässä, koska Red Bull maistuu kuselta. Laita kommentti, jos Emeli on oikeassa. Ei, kun laittakaa kommenttia, mikä on teidän lempienergiajuoma. Ja että onko Hilla vai Emeli oikeassa. Mun mielipide on se, että Nokko on parempaa. Tai Nokko on paras. Emelin mielipide on se, että Red Bull on paras, eli siis väärä mielipide. Elikkä mä oon oikeas. Kommentoikaa, että Hilla on oikeas. Kaikki tietää, kumpi on parempi. Ollaan saavuttu Loadedille. Jibii! Loaded. Keep fresh. Mitä? Emeli tekee jotain ihme juttua. Pääsin just psykan tunnilta. Nyt mä tästä lähden käppäile kotiin päin. Tai siis meidän bussilla kotiin. Ja sitten teen aerobisen vietänään ja vähän kouluhommia ja semmoista. Pääsin nyt kotiin. Mulla on täällä ruoka, niin kuin äsken tuossa näitte, kun mä tämän valmistin. Täällä on siis jasminriisiä, tomaattia, kurkkuu, punasipulia, sitten avokadoa ja suolaa. Tosiaan koulu meni supernopeasti ohi, mutta mulla olikin vain tunti 40 minuuttia. Eli pelkästään yksi aine,
psykologia vielä. Niin tänään pitäisi vähän hommia tehdä. Mulla on aerobinen poseeraukset, sitten kouluhommat ja sitten pitäisi vielä vähän editoida. En tiedä, saanko kaikkia tehtyä. Tässä punnitsin just vaihtoehtoja, että meinkö mä tekee tuohon lähisalille aerobiseen vai teenkö mä tuossa ulkona, vaikka tuolla on aika kylmä. Tai sitten mä voisin periaatteessa tehdä tuossa alakerrassa, kun siinä on meillä kuntopyörä, niin vähän punnitsen tässä nyt näitä vaihtoehtoja, että mikä on järkevin ja silleen paras. Aerobinen kumminkin pitää saada tehtyä, niin joo. Sain just aerobinen tehtyä. Oli aika rankka setti, mutta selvittiin. Katoin samalla semmoista Netflixin sarjaa, tai Netflixin sarjaa, mutta nyt mä lähden suihkuun ja sitten tekee iltapalaa. Tästä. Kattelin tuossa semmoista sarjaa, minkä mä löysin Netflixistä ja söin siinä samalla rauhassa iltapalaa. Join teetä pitkästä aikaa, mikä oli super ihanaa. Mutta nyt mä rupean lähteä nukkuu ja lopettelen tämän vlogin tähän. Toivottavasti sä pidit tästä videosta ja kommentoit tuonne alle, että minkälaisia videoita sä haluat nähdä lisää. Mutta joo, se olisi sitten ensi kertaan ja ensi videoon, joten siihen asti moikka!